Ihan hyvä. Ei mitään kummaa. Kerro vähän omin sanoin, että mitä paja merkittää sulle? Joo. No, paja antaa syyn poistua kotoa ainakin joinain päivinä viikosta. Ei tarvitse pysyä 4 seinän sisällä pelkästään. Antaa vähän edes rytmiä viikkoon. Muuten sitä ei hirveästi olisi tällä hetkellä. Ja sitten aika iso on, että tuo sosiaalista kanssakäyntiä elämään muutakin kuin netin välityksellä. Kotona ilman selkeät päämäärää varmaan. Tällä hetkellä on aika sellainen tilanne, ettei oikein tiedä, mitä tässä kohtaa tekisi muuten. Niin varmaan vähän semmoista olemista vaan. Tosi paljon inspiraatiota soittamiseen, musiikin kanssa tekemiseen, mistä on ollut pulaa muuten viime aikoina. Ja motivoinut muutenkin. Tulee lähdettyä helpommin sit pajan ulkopuolellakin, just kotoa liikkeelle, nähtyä kavereita, tehtyä asioita. Helvetin hyvä. Kyllä. Kerros vähän omin sanoin, että missä sä näet itse, jos pajaa ei olisi? Mitä tapahtuu? Kotona olisin vaan juomassa ja kuuntelemassa musiikkia. Olisi ihan teos mitään muuta tekemistä sitten. Joo. Mitä tää paja on tuonut sulle? Ystäviä. Sitten tää voi niinku soitella ja kaikkea semmoista. Ainakin tää kaikki on ystäviä keskenään. Se on tärkeintä. Hyvää mieltä. Siis se oli silleen, että ainakin mukava täältä lähtee sitten takas kotiinkin, kun jää hyvä mieli päälle. Jää se energia päälle. Se on tärkeää. Jos paja ei olisi, niin siinä olisi niin vähän semmonen huono fiilis, kun tänne ei pääse soittelemaan ja ei pääse esimerkiksi esiintymään. Niin kuin täälläkin on bändipajassa on esiintymismahdollisuuksia ja keikkoja järjestetään. Kyllä se tuo hyvää mieltä ja saa niinku kavereiden kanssa jammailla ja Uusia kavereita. kyllä. Hei! Hei. Hei vaan, hei. Mitäs kuuluu?
Ihan ok. Mikäpä tässä? Niin kuin äskenkin, mitä paja merkitsee sinulle? No, se tuo aika paljon rutiinia tähän olemiseen ja elämiseen ja tekemiseen. Ja olisi aika nysväystä tämä oleminen ja eläminen, jos ei tätä pajan mahdollisuutta olisi ollut tässä vuosien varrella. Täystyöllistyminen nyt on itselläni kuitenkin ehkä tällaisten mielenterveysongelmien kautta ehkä hieman hankalaa ja haastavaa, niin tämä paja tarjoaa sellaisen hyvän vaihtoehdon sille, että pääsee voi tehdä jotain muutakin kuin olla vaan ja ainoastaan hivassa murehtimassa maailman kauheutta. Sanotaanko vaikka niin? Mitä kaikkien näiden ajan varrella, että sä oot täällä ollut, niin mitä pajaa sulle niin tuoda? Oikeastaan rutiinia ja ei ole harrastamassa kaikkia maailman paheita, mitä tämä maailma tarjoilee, niin kyllä tämä pitää saada se jonkun selkärangan tässä elämässä kuitenkin. Olisi aika jossain hyvin jossain katuojan meiningeissä, jos ei olisi tässä pajalla ollut. Kyllä. Ja sitten jos pajaa ei olisi, niin missä nyt näkisit itse? No, hyvin niin syvissä niin kuin ongelmissa. Tämä tuo hyvin paljon sitä sosiaalista niin elämään. Ja jos tällaista sosiaalista elämää, missä pitää kuitenkin hieman asettua oman mukavuusalueenkin ulkopuolelle, niin jos ei sellaista olisi, niin olisi varmasti aika paljon niin kuin solmumassa kaikkien mielenterveysongelmien suhteen ja niin. En ainakaan näe, että missään kauhean hyvässä jamassa nyt olisi, jos ei tässä pajalla olisi ollut. Tännekin nyt pitää välillä niinku ruoskia itseään, että tännekin pääsee, koska nyt niinku oleminen ja eläminen nyt ei ole aina kauhean helppoa ja tämmöinen niinku ihmisten kanssa oleminen nyt ei varsinkaan ole mitenkään kauhean helppoa, niin se tekee tämä paikka pistää ruoskimaan itseään, niin sekin on jo kuitenkin tosi kehittävää henkisellä tasolla. Plus, että tosiaan täällä pääsee tekemään sitä, missä kokee olevansa hyvä. Niin se on niin. Se on aika positiivista tässä tällaisessa palvelussa. No, kuten kaikki kerheellistä tähän asti jo sanonut, niin kyllä se varmaan rutiinin seis pois. Ja siitä tulisi maattua missään muualla sen suuremmin kuin koton baarista tai suopohjalla. No, lähtien vaikka siitä, että täällä on ollut näitä nuorempiakin mukana. Minun verraten nuorempi ainakin. Sitä, että heittää on hieman opettaa esimerkiksi pienissä soittamisen asioissa. Katsoo, kun on kehittynyt. Nyt hieman on semmoisen auttavan käten esimerkiksi keikkareissuilla. Eikin ole niin kuin päässyt asiasta kunnolla jyvälle. Eli semmoinen hieno onnistumisen tunne kai. Ja sitten tietysti melko ilmiselvästi sekin, että no, tänne pääsee aika pitkälti helposti soittamaan kaikkien muiden kanssa. Ja melko
mukavalla varjohotellillakin. Sen verran tarpeeksi monta ihmistä täällä kumminkin on. En näe oikeastaan kovinkaan montaa syytä sen suuremmin, miksi tätä ei voisi olla. Luultavasti yhteistyö. Se on aika hankala löytää paikka, jossa sä saat soittaa musiikkia ihmisten kanssa, ketkä myöskin haluaa, ja saattaa juuri oppimaan työskentellä muiden ihmisten kanssa, antaa hyvän kokemus siitä, ja yleisesti on mukavaa, ettei täydy aina vain yksin tähän kaikkeen. No, siistiä on se, että voi kavereiden kanssa soitella ja laulaskella ja muut semmoista. Et saa soittaa rumpuja ihan täysin ja ei tarvii miettiä, että naapuri tulee valittamaan. Et nyt hiljaa. Sitten taas saa vaan niin vetää täysiä. Ihan täysiä päästä vetämään. Se on hyvä puoli tässä. Se on. Ja sit se, että löytää uusia frändejä. No ei nyt enää uusia, mutta tuttavuuksia lisää tullut. Se on tosi ihan jees se kommunikaatio ja tää ryhmätyö ja että milleen tullaan toimeen kaikkien kanssa.